Olen Ari Hovi ja haluaisin kertoa muutamalla sanalla meidän koulutuksesta. Mehän ollaan noin 20 vuoden ajan järjestetty näitä tiedonhallinnan koulutuksia aika laajasti. Ja meidän kaikki konsultit, minä mukaan lukien, toimitaan jatkuvasti käytännön hankkeissa, jolloin saat meidän kursseilla ajankohtaista ja käytännönläheistä tietoa. Sen lisäksi useilla kursseilla on kouluttaja itsensä kirjoittama kirja mukana. Nyt voisin käydä läpi vähän näitä meidän kursseja, tätä aluetta. Me järjestetään noin 5 osa-alueella näitä valmennuksia. On tietovarasto Business Intelligence-alue, jossa käydään läpi aika laajasti tätä tietovaraston yleensä tietoiskuna, mallinnusta, tietovarastohankkeen läpivientiä ja myös tätä uutta mallinnusmenetelmää, Data Vault-menetelmää, puhutaan ETL:stä, metadatasta. Eli sieltä löytyy aika paljon hyviä kursseja tähän tietovarastointiin Business Intelligence-alueelle. Arkkitehtuuripuolella on tietoarkkitehtuuri, mikä on erittäin mielenkiintoinen koko yrityksen tietoarkkitehtuurin määrittämisen läpikäyvä kurssi. Ja myös puhutaan kokonaisarkkitehtuurista ja tietovarastoarkkitehtuurista. Mallintamisessa on kaikille tiedonhallinta-ammattilaisille tärkeää tietojen mallintamisen taitoa niin business-mallintamisen kannalta kuin tietoarkkitehtuurityyppisen mallintamisen kuin operatiivisen ja tietovarastokannan mallintamisen kautta. Se on hyvin kattava mallinnusläpikäynti. SQL-kurssit meillä on peruskurssi ja sitten syventävät päivät, jossa tehdään paljon harjoitustehtäviä. Mukaan kuuluu erittäin hyödyllistä aineistoa, muun muassa kirjaa. Tehdään paljon harjoitustehtäviä ja sitä kautta saadaan sellaista käytännön oppia sitten. Ja suorituskykypuolella meillä on sitten indeksointipuolta ja Oracle-tehokkuuspuolta, muun muassa Lahdemän Tapsan kehittämä maamainio indeksointikurssi on siellä mukana. Eli meillä on markkinoiden laajin valikoima puolueettomia tiedonhallinnan kursseja ja tavoitteena olisi, että meidän oppilaat saa täällä ajantasasta ja heti käytännössä sovelluttavaa tietoa. Tervetuloa kurssille.